Tervetuloa tälle kanavalle. Nimeni on Bijan Rezai Jahromi ja tällä kanavalla käsitellään Lähi-idän geopolitiikkaa ja Euroopan ja lännen valitettavaa islamisaatiota. Jos tykkäät tästä kanavasta, tilaa, kommentoi ja tykkää. Muista tilata myös Patreon, siellä on eksklusiivista sisältöä. Muun muassa tiistai-torstait osuuksia historiasta ja nykypäivästä sekä maanantaisin kello 19 live-lähetys. Tämä lähetys puolestaan näkyy myös Spotifyssa, joten voit kuunnella myös sieltä tämän lähetyksen. Sitten itse asiaan. Tarkoitus on ilmeisesti tänään, että Yhdysvaltain neuvotteluvaltuuskunta ja Iranin islamilaisen tasavallan valtuuskunta tapaavat toisensa Dohassa, Katarin pääkaupungissa. Viime tietojen mukaan tässä on neuvottelukierroksen aikana ollut sellaista puolin ja toisin, että iranilaiset ovat etenkin sanoneet, että me ei olla tapaamassa yhdysvaltalaisia. Kuitenkin tällainen tapaaminen ollaan todennäköisesti yhdysvaltalaisviranomaislähteiden mukaan järjestämässä tänään keskiviikkona 1. päivä heinäkuuta. Ja tosiaan tässä neuvottelukierroksen aikana Yhdysvaltoja edustaa Witkoff ja Kushner, jotka ovat tällaisia islamilaisen tasavallan tavalla tai toisella myöntyväisyyslinjan edustajia. Tosin täytyy muistaa, että ennen kuin sota alkoi, niin islamilainen tasavalta oli jatkuvasti sanonut Witkoffille neuvotteluissa, että meillä on kyky rakentaa 10 pommia ja oli uhkailut Yhdysvaltoja. Vaikka neuvotteluja käytiin ja Witkoff kuului tähän myöntyväisyyslinjalle, niin silti sota alkoi. Nytkin tuoreeltaan Yhdysvaltain presidentti Donald Trump on tuonut ilmi, että mikäli tällaista sopimusta ei saada aikaan islamilaisen tasavallan kanssa, niin hän tulee palaamaan sotatantereelle ja tuhoamaan Iranin islamilaisen tasavallan. Näin ollen me ei oikein tiedetä tällä hetkellä, että mihin suuntaan tämä on menossa, mutta se on varmaa, että mitään pysyvää rauhaa islamilaisen tasavallan kanssa ei olla saavuttamassa, vaan tämä tilanne tulee tavalla tai toisella jossain vaiheessa eskaloitumaan. Joko tavallaan pienellä intensiteetillä tai sitten rajullakin intensiteetillä. Mutta siis israelilaiset ovat myös sanoneet, että he ovat aloittamassa sinivalkoisen operaation Iranissa ja heillä on kyvykkyyksiä tuhota Iranin kyvykkyyksiä. Eli tämä sinivalkoinenhan viittaa nimenomaan Israelin lippuun ja tällainen operaatio ollaan aloittamassa Iranissa israelilaisten toimesta. Israel ei todellakaan ole lähtemässä Libanonista pois, vaan se tulee pysymään siellä ja koska Hizbullah ei tietenkään riisuudu aseista ja näin ollen tämä pattitilanne Libanonissa jatkuu. Nämä Dohan neuvottelut ovat siinä vaiheessa, että Mohammad Bagher Ghalibaf, islamilaisen tasavallan parlamentin puhemies, on tuonut ilmi, että he pitävät täyden oikeuden Hormuzin salmeen ja sen tullimaksuihin. Näin ollen Iran on alkanut käyttää tätä Hormuzin salmea vipun vartena ja tavallaan se on myös tuonut ilmi, että kellään muulla ei ole oikeutta raivata miinoja tai miinoittaa Hormuzin salmea kuin Iranin islamilaisella tasavallalla. Näin ollen Iranin regiimi näkee nyt Hormuzin salmen vipuvartena omalle toiminnalleen ja heillä on nyt empiirinen kokemus eli käytännön kokemus siitä, että he ovat laittaneet sen kerran kiinni ja aika melko hyvin onnistuneet siinä painostamaan länttä, että se lopettaa hyökkäämisen, kun maailman öljymarkkinoihin tuli shokkihäiriö.
Lisäksi Iranissa on sisäpoliittista valtapeliä ja ilmeisesti Iran Internationalille vuodatettujen tietojen mukaan oikeuslaitoksen johtaja Mohseni Ejei hänen 5-vuotiskauttaan ei enää uusita oikeuslaitoksen johtajana ja tilalle on tulossa uusi hahmo. Tämä on merkittävää historiassa, koska yleensä nämä kaudet oikeuslaitoksen johtajalla ovat olleet kaksikautisia. Siinäkin mielessä tämä on outoa, että näin on päässyt tapahtumaan, koska perinteisesti presidentti on uskonnollisen johtajan vastakohta. Tavallaan he kilpailevat toistensa kanssa toimeenpanovallasta ja oikeuslaitoksen johtaja on puolestaan yleensä uskonnollisen johtajan oikea käsi. Eli nyt tässä uskonnollinen johtaja tavallaan syrjäyttää oman miehensä, mutta tämä on Mojtaba Khamenein tahto, jos hän ylipäätään on elossa, näin ainakin väitetään, ja tässä kohtaa hänet ollaan siis siirtämässä sivuun. Ja Iranissa perinteisesti oikeuslaitos ja turvallisuuspalvelu kytkeytyvät ja nivoutuvat toisinsa kiinni hyvin voimakkaasti, ja tässäkin tilanteessa tämä Ejei on sekä palvellut oikeuslaitoksessa pitkään että sitten turvallisuuspalvelussa. Tämä on hyvin perinteistä, että nämä papit, nämä shia-papit tulevat sieltä kivikautisesta koulustaan ulos ja siirtyvät sitten oikeuslaitokseen ja tänne turvallisuuspalveluun ja sensuurilaitokseen ja niin edelleen. Tämä on hyvin tyypillistä pappien urapolkua. Neuvottelut tosiaan tänään Dohassa ja tänään on tarkoitus muuten järjestää kello 19 aikoihin Morad Azizin kanssa live-lähetys, jossa puidaan päivän politiikkaa ja ylipäätään tätä Iranin nykyistä tilannetta. Morad Azizi on iranilainen Suomessa asuva insinööri, eläköitynyt, ja hän on entinen MEKin jäsen, mutta irtaantunut tästä ryhmästä ja nykyään kannattaa sitten Reza Pahlavin väliaikaista hallintoa. Kello 19 siis tänään YouTubessa live-lähetys. Jos tykkäät tästä kanavasta, tilaa, kommentoi ja tykkää.